KTM on jostain syystä jäänyt tänne pihalle ja niin kuin huomataan, siinä on endurot alla. Eli mä oon koittanut vähän reenailla tota enduron ajamista. Se on ihan mukavaa hommaa ollut ja mä oon täällä mökin maisemissakin sillä käynyt vähän ajamassa. Ja täällä on tällä hetkelläkin aika viileä keli. Ja ajattelin, että otetaan videolle yksi cold startti, että mitäkä se oikein sanookaan. Täällä kotarissa kylmä startti, tommonen vipu. Ja avaimet onkin virtalukossa. Ja ennen kuin aletaan starttaamaan, niin lämmitetään akkua. Eli lämmitetään akkua tai järjestelmää, eli napautetaan sitä pari kertaa. Mä en muista mistä mä tän kikan opin, olisiko se kaveri kertonut tai jotain. Eli kuitenkin kun tässä on onko litium-akku vai miskä oikein sanotaankaan, niin herätellään sitä hetki, niin se antaa paremmin sitten virtaa ulos. Meidän tällä hetkellähän se tuntuu siltä, että mitään ei tapahdu. Nyt se melkein jo pyöri, odotellaan vielä hetki. Eli tätä kotaria ei kannata sellainen nappi pohjassa startata tolla tavalla, vaan joka kerta se alkaa pyörimään paremmin. Eli katsotaan nyt mitä käy. Ei ihan vielä lähde. Kyllä se kohta lähtee. Eli tässä kun se on yönä ollut pihalla, niin on täälläkin nyt tällä hetkelläkin joku 5 astetta pakkasta. Melkein lähti käyntiin. Noin. Eli vähän se vaatii kikkailua tämmöisellä huurusella kelillä. Ja tosiaan tuolla on sitten toi kylmä startti, toi nappi, mikä nostaa kierroslukua, niin se lämpiää sitten vähän paremmin. Oon kyllä todella paljon tykännyt ajella sillä noilla enduropyörillä ja kilpiä ja takavilkukki siitä on nyt otettu pois, että ne ei sitten hajoa tuolla mettässä. Vähän se jotenkin tuntuu tollain niinku matalalta perästä. Mä en tiedä, onko se vaan nyt sen takia, kun se on tälleen vähän hassusti asemoitu tähän, mutta joka tapauksessa noin ikään se lähtee käyntiin. Kunnon lämmittelyt, jos tällä kelillä meinas ajaa. Tosiaan sit kun se on vähän lämmennyt, niin tuolta kun voi ottaa tuon pois, katsotaan, että jaksaako pysyä käynnissä, jaksaa se pysyä. Ei jaksakaan. Eli toi kannattaa näemmä olla ihan reilusti toi kierrosluvun nostaja tuolla, niin mä en tiedä miksi sitä oikeasti sanotaan. Siis kylmä käynnistys toi vipu. Eli käytännössä nostaa vähän tyhjäkäyntiä, niin moottori lämpiää kunnolla, niin antaa se olla tollaan ja ei siinä. Tää oli vaan tämmönen fiilistelyvideo, että mitenkä laitetaan kotarin kylmä käynnistys. Palataan. Se on moro.